Suvereeni demokratia, mitä se on ja miksi se on järjetöntä. Johdanto. Termi suvereeni demokratia tuli tunnetuksi 2000-luvun alussa erityisesti Venäjällä, jossa Vladimir Putinin neuvonantaja Vladislav Surkov käytti sitä selittämään hallinnon mallia. Tämä käsite pyrkii oikeuttamaan hallintojärjestelmän, jossa demokratiasta on säilytetty ulkokuori, vaalit, puolueet ja parlamentti, mutta todellisuudessa valta keskittyy presidentille ja demokratian instituutiot heikentyvät. Näennäisesti ajatus vaikuttaa harmittomalta. Jokaisella kansakunnalla tulisi olla oikeus rakentaa oma demokratian muotonsa kansansa arvojen ja perinteiden pohjalta. Syvällisemmin tarkasteltuna käsite on kuitenkin sisäisesti ristiriitainen ja tarkoitettu legitimoimaan autoritaarista vallankäyttöä sekä kansalaisten tukahduttamista kansallisen suvereniteetin nimissä. Termin synty ja käyttö. Käsite suvereeni demokratia lanseerattiin virallisesti vuonna 2005 Surkovin toimesta perustelemaan, miksi Venäjän ei tulisi noudattaa läntisen liberalismin demokratian malleja. Sen sijaan Venäjän pitäisi kehittää oma demokratiamallinsa, joka sopii maan historiaan ja kulttuuriin. Keskeisenä ajatuksena oli suojella suvereniteettia ulkopuolisilta vaikutteilta, erityisesti Yhdysvalloilta ja Euroopan unionilta. Todellisuudessa kyse oli vallan keskittämisestä Putinin ympärille, opposition heikentämisestä, median kontrolloimisesta sekä valtion käytöstä kriittisten äänten vaientamiseen. Suvereeniuden verukkeella luotiin yhä autoritaarisempi järjestelmä, jossa demokratian rituaalit ovat vain näennäisiä. Looginen paradoksi. Demokratia tarkoittaa kansanvaltaa. Se edellyttää vapaita vaaleja, poliittista monimuotoisuutta, tuomioistuinten riippumattomuutta, sananvapautta ja oikeusvaltioperiaatetta. Aitossa demokratiassa suvereniteetti kuuluu kansalaisille, ei valtiolle. Suvereenidemokratiassa suvereniteetti määritellään rajattomaksi vallankäytöksi, ikään kuin valtio olisi todellinen suvereeni, ei kansa. Tämä merkityksen muutos tekee demokratiasta tyhjän sanan. Valta toteutetaan ylhäältä alas ilman aitoa kansan osallistumista, ja kaikki kritiikki voidaan leimata kansallisen suvereniteetin uhaksi. Tällainen retoriikka on tyypillistä autoritaarisille hallinnoille, jotka omivat demokratian kielen peittääkseen epädemokraattiset toimintatapansa. Käsitteen poliittinen funktio. Käytännössä suvereeni demokratia toimii ideologisena työkaluna, jolla oikeutetaan autoritaarisia hallintoja. Se mahdollistaa hallinnolle demokraattisen näköisen legitiimiyden, vaaleineen, puolueineen ja parlamenteineen, samalla kun nämä instituutiot menettävät todellisen demokraattisen sisältönsä. Venäjällä vaalit järjestetään säännöllisesti, mutta oppositioehdokkaat suljetaan pois, vainotaan tai marginalisoidaan. Media on kontrolloitua ja kansalaisjärjestöt leimataan ulkomaisiksi agenteiksi. Suvereniteetti toimii kilpenä suojella hallintoa uudistuksilta ja kritiikiltä. Samankaltaista retoriikkaa on nähtävissä myös muissa maissa, kuten Unkarissa, Viktor Orbánin illiberaali demokratia tai Turkissa Erdoğanin turkkilainen demokratia. Kaikissa tapauksissa kuvio on sama. Hallinto esittää demokratiaa, mutta heikentää vallan kolmijakoa, riippumattomia instituutioita ja kansalaisten vapauksia. Suvereniteetin harha. Suvereeni demokratian keskeinen argumentti on, että valtio saa määritellä oman demokratian muotonsa ilman ulkoisia paineita. Tämä ajattelu unohtaa yhden demokratian peruspilarin. Suvereniteetti kuuluu kansalle, ei hallitukselle. Jos valtio päättää kaiken kansan nimissä, mutta ilman kansan kuulemista, se riistää kansalaisilta heidän suvereniteettinsa. Pahempaa on, että kaiken kritiikin leimaaminen ulkomaalaiseksi sekaantumiseksi tai isänmaan vastaisuudeksi sulkee julkisen keskustelun ja vallanvaihdon mahdollisuudet. Tämän seurauksena syntyy suljettu järjestelmä, jossa hallinto pysyy vallassa kansakunnan puolustamisen nimissä. Ulkoinen vihollinen oikeutuksena. Suvereeni demokratiaa kannattavat hallinnot luovat usein tai liioittelevat ulkoisia uhkia oikeuttaakseen sisäisiä sortotoimiaan. Länsi nähdään vihollisena, joka yrittää tuhota perinteiset arvot tai pakottaa vieraan poliittisen mallin. Näin kansainvälinen kritiikki tulkitaan salaliitoksi kansallista suvereniteettia vastaan. Tämän retoriikan avulla hallinto perustelee sortolakeja, sensuuria ja vainoja, väittäen puolustavansa vain itseään. Luodaan valheellinen kahtiajako. Joko hyväksyt hallinnon sellaisena kuin se on, tai petät isänmaan. Demokratian olemuksen ristiriita. Aito demokratia perustuu vallan rajoittamiseen ja kansalaisten osallistumiseen.
Sovereeni demokratia on vallan keskittämisen projekti. Se jäljittelee demokraattisia sääntöjä, mutta vain niin kauan kuin ne eivät uhkaa hallinnon valtaa. Kansalaiset kutsutaan äänestämään, mutta ilman todellista valinnanvapautta. Instituutiot ovat olemassa, mutta kaapattuina. Suvereniteettia käytetään vain vaientamaan eriävä mielipide. Toisin sanoen käsite on demokraattisen todellisuuden karikatyyri. Se on ideologia, jolla pyritään harhauttamaan sekä kansalaisia että kansainvälistä yhteisöä. Yhteenveto: sovereeni demokratia ei ole aito demokratian muoto, vaan nimike autoritaarisille hallinnoille, jotka haluavat näyttää laillisilta. Se on käsite, joka on ristiriidassa demokratian ydintä vastaan, suvereniteetin kuuluminen kansalle. On tärkeää tunnistaa ja vastustaa tällaista manipulointia. Demokratian kieli ei saa toimia demokratian vastakohtana. Todellista demokratiaa puolustaakseen on hylättävä sellaiset vääristellyt mallit kuin sovereeni demokratia, jotka vain ylläpitävät autoritaarisuutta valheellisen legitimiteetin verhon alla.